moi. Mä oon saanut jonkun verran palautetta siitä, että näissä videoissani keskityn yksipuolisesti Venäjän rikollisiin tekoihin ja hyökkäykseen Ukrainaan, kun maailmassa on niin paljon muitakin diktaattoreita ja valtioita, jotka tekevät syntiä ja sortavat esimerkiksi omia kansalaisiaan. Totta kai mä tiedän ja tuomitsen esimerkiksi Pohjois-Korean hullun diktaattorin tai Saudi-Arabian ja sen sotimisen Jemenissä tai Kiinan harjoittaman uiguurien vainoamisen tai Myanmarin sotilasjuntan ja niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen. Totta kai, mutta hei, kun meillä on naapurissa valtio, jossa valtaa tällä hetkellä käyttävät valehtelevat fasistit ja joka on Euroopassa lähellä meitä ja joka hyökkää raukkamaisella ja rikollisella tavalla itsenäisen naapurimaan kimppuun, tekee siellä hirvittäviä sotarikoksia ja kaikin tavoin rikkoo solmimiaan kansainvälisiä sopimuksia, jonka ydin on se, että väkivalloin, sodalla, ei voida muuttaa rajoja Euroopassa. Niin kyllä mä keskityn tähän lähellä olevaan naapurimaamme tekemään hyökkäykseen, joka vaikuttaa tietysti myös Suomen turvallisuuteen ja turvallisuuspoliittiseen asemaan, niin kuin on nähty. No, totta kai mä tiedän, että ne, jotka haukkuu mua yksipuolisesta Venäjän mollaamisesta, tarkoittaa sitä, että mun pitäisi Yhdysvaltojen synneistä ja pahoista teoista puhua myös, ja samaan aikaan se olisi sitten tasapuolista. Näin ajattelevat varsinkin vanhat kommarit ja erilaiset heidän vasemmistolaiset punavihreät jälkeläisensä, jotka ovat saaneet äidinmaidossaan tämän Amerikka-vastaisuuden. Näin ajattelee myös monet äärioikeistolaiset putinistit, jotka kaikin tavoin yrittävät puolustaa Putinin ja Venäjän tekoja, jos ei sitten muuten, niin sillä, että kyllä Amerikkakin kaikkea pahaa tekee. No, tietysti mä tiedän, että Amerikan Yhdysvallat on tehnyt valtavasti kaikkea pahaa maailmassa. Mistä mä aloitan? Siitä, kun CIA:n kouluttamat kuubalaiset yritti epäonnistuneesti Sikojenlahdella maihin nousua Kuubaan. Puhunko siitä, miten 60- ja 70-luvulla USA tuki erilaisia diktaattoreita Etelä-Amerikassa, kuten esimerkiksi Pinochettia, joka kaappasi vallan Chiilessä vuonna 1973. Puhunko mä Grenadan miehityksestä? Puhunko mä siitä, kun usalaiset väärin perustein hyökkäsivät Irakiin Saddam Husseinin kimppuun ja hänet kukistaakseen? Tästäkö mun pitäisi puhua? Mä sanon näin, että oli Amerikka tehnyt mitä syntejä tahansa ja teki se mitä syntejä tahansa, niin se ei millään tavoin oikeuta sitä rikollista kansainvälisten sopimusten vastaista menettelyä, hyökkäystä, mitä Venäjä tällä hetkellä harjoittaa, ja kaikkia niitä sotarikoksia, siviilien tappamista, mitä Venäjä tällä hetkellä Ukrainassa tekee. Sanon senkin, että oli Ukraina miten korruptoitunut valtio tahansa, ja sehän on korruptoitunut valtio, ja oli siellä oligarkeilla politiikassa miten vahva asema tahansa, ja olen kyllä siitäkin tietoinen, niin ei sekään millään tavoin oikeuta tietystikään sitä, että tämä naapurissa oleva Venäjä näistä syistä, kun siellä on korruptiota ja oligarkeilla valtaa, niin saisi hyökätä Ukrainan kimppuun. Ja kuten Putin, joka luulee olevansa myöhempien aikojen Pietari Suuri, sanoi, niin ottaa sieltä takaisin alueita, jotka Venäjä tai Neuvostoliitto, miten vaan katsoo, on joskus itseensä sisällyttänyt ja myöhemmin sitten menettänyt. Ja tästä tullaan juuri siihen ydinkysymykseen, että millainen rauha siellä pitäisi saada aikaiseksi. Siellä on nyt sitten käynyt Scholz ja Macron ja kumppanit. Ei Ukraina tarvitse heiltä niinkään lämpimiä sanoja, totta kai niitäkin on kiva kuulla. Ukraina tarvitsee aseita ja ammuksia. Ja se, että esimerkiksi saksalaiset panttaavat sellaisia aseita ja ammuksia, mitä ukrainalaiset tarvitsee, en lainkaan hyväksy, en lainkaan. Mä en ymmärrä saksalaisten ajattelua. Okei, Neuvostoliittoon on aikanaan Hitler hyökännyt, tappanut venäläisiä aivan kauheita, tappanut myös ukrainalaisia aivan kauheita, tappanut juutalaisia aivan kauheita. Sekö muka nyt sitten jotenkin selittäisi sen, että Saksan pitää olla varovainen eikä saa antaa Ukrainalle aseita? Tai Macron? Onko joku esimerkiksi sanonut, että rauha pitäisi olla sellainen, että tuhotaan Venäjä? Ei ole sanonut siis kukaan
oleellinen ihminen. Ei edes sitä ole sanottu, että Venäjä pitäisi murskata samalla tavalla kuin Saksa murskattiin ensimmäisen maailmansodan aikaan jälkeen Versailles'n rauhassa, mistä ei seurannut mitään hyvää. Siitä seurasi Hitler. Ei tämmöistä ole vaadittu. Sen sijaan on vaadittu sitä, että Ukrainan pitää voittaa sota. Venäjän pitää vetäytyä niiltä alueilta, jotka se on tässä sodassa vallannut, tai oikeastaan sen pitäisi vetäytyä niiltä alueilta, jotka se valtasi jo vuonna 2014. Ja tämä on ihan oleellinen kysymys, että mille rakentuu Euroopan tulevaisuus? Sillekö, että noudatetaan kansainvälisiä sopimuksia, maat saa elää rauhassa, rinnakkain keskenään ja ei ole sotia? Vai sillekö sitten pitäisi rauha rakentaa, että tällainen hyökkäävä Venäjä onnistuisi sodalla laajentamaan alueitaan, saamaan takaisin aikanaan menettämäänsä? Jos rauha tehdään tältä pohjalta ja Ukrainaa painostetaan tällaiseen rauhaan, niin mitä se tekee tulevaisuudelle? Putinkin sanoi, että välillä Venäjä vetäytyy, mutta kun sen vahvistuu, niin sitten sen pitää ottaa taas takas. Putin siis. Ei missään nimessä saa olla tällainen seuraus tästä Ukrainan sodasta, Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan, koska se on vaaraksi kaikille Euroopan maille, pienemmille maille, ja kaikki Euroopan maat itse asiassa on pienempiä kuin Venäjä. Tämä on tosi tärkeää, ja tätä mä halusin tänäänkin puhua. En sitten muuta. Moi.